hienosti. Hyvä, hienosti. Hyvä. Hieno tyttö. No niin. Meipä sinne niin. Sinne vaan. Hienosti, hyvä. Hieno tyttö, hyvä. Hienosti. Hyvä. Oi, taitava tyttö. No niin. Sitten sinne. Ja se maan. Hyvä. Hienosti. No niin. Ja sitten Hilla. No niin. Hyvä, jes Hilla, hienosti. Hyvä tyttö, hieno tyttö. Hienosti, taitava. Oi, hyvä. Näkyy vielä. Noniin. Hyvä. Vapaa. Tuutko sä sieltä laatikosta? Tuutko sä? No niin, hyvä. No niin, mene sinne laatikkoon. Hyvä tyttö.